Hei! Potkastaan käyntiin. Jep. Hyvät naiset ja herrat, se olisi Alphalainen vuoro. Korona, en mä voi sanoa, että onko taltutettu, mutta ainakin Alphalainen osalta me ollaan oltu hieman aikaa tässä tauolla, joten nyt tullaan takas. Ja tänään mukana Janne Maunonen. Tervetuloa. Terve vaan. Mitä äijä? Ei tässä mitään. Pitkästä aikaa. Kyllä, kyllä. Siitä on hetki, kun ollaan viimeksi nauhoitusten oltu. Näin lähellä toisiaan oltu. Paljon ollaan oltu lähekkäin, mutta näin lähellä ei olla oltu pitkään aikaa. Kyllä. Mitä sä oot puhunut? Mites korona vaikutti suhun? No se vaikutti silleen, että kaikki valmennushommat kaatu. Mulla oli Jenkkeihin videon kuvausreissua ja seminaareja suunnitella, niin kaikki kaatu. Minkälaista videon kuvausta esimerkiksi? Opetusvideon kuvausta siis. Joo, arvasin, että siihen liittyy, mutta... Itsepuolustusopetusvideo siis. Okei. Okay. Tuonne effectiveselfdefense.comille, joka on siis BJJ Fanaticsin tämmöinen alamerkki. Joo. Niin sinne piti mennä kuvaamaan 2 videoa. Ja lennot ja kaikki oli buukattu ja kaikki oli niinku... Muuta kuin olisi lähtenyt vaan, mulla oli 3 seminaaria vielä siihen perään ja... Itsepuolustussa kanssa? Joo, kaikki oli niinku defender-seminaareja. Sillä kulmalla olisin lähtenyt sit sinne hengailemaan vähän Bostoniin ja Keskilänteen, mutta sitten toi Donald Trump päätti, että Janne ei tarvitse tulla ollenkaan sinne. Nyt ei vähän aikaa Janneen tarvita tänne. ei tarvittu Janneen sinne niille nurkille sitten, mutta se siirtyy sitten johonkin toiseen ajankohtaan. Tulevaisuuteen. Toivottavasti syksyllä. Mä oon joka tapauksessa. Toivon, että lukkopainitouhut alkaa syksyllä, niin mä oon sitten silloin mahdollisesti menossa sinne tuomaroimaan. Niin sitten, missä sulla oli seminaari? Ohiossa ja Länsi-Virginiassa. Charlestonissa, Länsi-Virginiassa, sitten Ohiossa oli Columbusissa ja Mount Vernonissa. No niin. Hyvältä kuulostaa. Joo, ne on ihan kiva paikka. Mä oon Charlestonissa käynyt muutaman kerran vetää seminaaria pari kertaa ja sitten... Kenen sä oli siellä? Siinä on tämmönen kuin Butch Hiles. Se on niin kuin Charlestonin, Charlestonin niin kuin isoin kamppailusali. Jujutsu, vapauttelu, potkunyrkkeily, itsepuolustusta siellä. Ja sitten Ohiossa mä nyt oon käynyt siis Columbusissa 5 tai 6 kertaa semmoinen kuin OKM, Ohio Krammaka, missä mä oon sitten käynyt vetää Defender-semmoja. Ja nyt olisi mennyt Mount Vernoniin semmoiseen kuin Lashley Training Centeriin. Siellä on semmoinen brassiutsu mustavio, kun David Lashley pitää poikansa kanssa kamppailusali ja siinä on brassiutsu, vapauttelu, karatea ja sitten itsepuolustusta ja hän on poliisi myös, paikallinen siellä, sheriffi. Sä oot pitkän linjan kamppailija ja just paljastit mulle, että sä oot menossa Jenkkeihin kuvaamaan itsepuolustusvideota. Joo. Niin, oot sä niin kuin Bernardo Fariansen BJJ Fanaticsin kautta vai miten? Joo, eli BJJ Fanatics on tämmönen niin kuin brassiutsuvideoita. Joo. Siitä lähti hänen tää firma, se on Michael Zenga on niin kuin siinä se tausta voima ja Bernardo Faria on sitten myös tässä niin kuin heidän yhteinen firmansa. BJJ Fanatics lähti niillä tosi hyvin liikenteeseen, tekee todella korkeatasoisia opetusvideoita jujutsuun, lukkopainiin. Heillä on... Joo, ja niiden markkinointi on niin saatana hyvä, että mäkin tilailen sieltä koko ajan kamaa. Jep. Ja sitten heillä on myös Judo Fanatics, Wrestling Fanatics. Joo. Ja sitten Effective Self Defense, tämmöiset sivustot. Ja niiden yhden tämmöisen duunaajan kautta, joka sitten on mulle tuttu Tom DeBlasin kautta, on Tom DeBlasin oppilas, niin hänen kauttaan sitten niin kuin oltiin yhteyksissä tästä näin ja sitten Michael Zenga innostui siitä, että mä voisin kuvata niille videoita. Itse asiassa Petteri Kantola ja Jyrki Saario ja Jussi Jokinen on kuvaa jossain vaiheessa kanssa, mutta he todennäköisesti kuvaa ne sitten täällä Suomessa ja ne editoidaan sitten Yhdysvalloissa. Mutta mun oli tarkoitus lähteä lentää sinne Yhdysvaltoihin ja olla sitten muun muassa mennä heidän podcastiin vieraaksi ja kuvata sitten ne videot siellä heidän studiosalilla. No niin, sä oot muutaman vuoden jo, siis no sä oot parikymmentä vuotta brassiutsua vääntänyt, 16 vuotta,
Ja sä oot myöskin ollut Defender-ohjaajana melkein 10 vuotta. Joo, tasan niin, 10 vuotta tänä vuonna. Niin tota, mä näkisin, että monella nykyajan niin kuin brassijutsun harrastajalla on tavallaan pudonnut tää niin kuin itsepuolustusaspekti kokonaan pois siitä omasta ajattelusta. Sä itse asiassa postasit tänään hyvän Berimbolo-boy-kuvan siitä asiasta, että miten koko brassijutsu on muuttunut jopa siihen suuntaan, että siinä ei edes sivuta enää itsepuolustusaspektia. Kyllä, joo. Mulla itse asiassa, mä nyt oon pitänyt BI Suomi Live-podcasteja tuolla BI Suomen kanavalla, ja valitettavasti niistä osa meni vähän ohi, koska lähdin puoli vitsillä tekemään niitä Instagram-livenä, joten siis tosi paljon hyviä keskusteluita on jäänyt pois. Mutta mulla on niin parinkin tyypin kanssa puhuttu siitä, että niin kuin brassijutsu on muuttunut tosi paljon lajina, ja niin kuin kuinka tavallaan se lähtökohta, siis brassijutsu on elänyt mun mielestä niin kuin tosi ison murroksen sen oman niin kuin elinkaarensa aikana monen kertaan. Se on kuitenkin lähtenyt yksi vastaan yksi tappelulajista. On, tiedätkö, sovittu karatesalin kanssa, että me tullaan teidän saliin ja hakataan teidät kaikki. Ja sitten ne on sanonut, että varmaan pärjäisitte meille huonommin, jos meillä olisi noita mattoja tuossa noin. Niin sitten on päätetty, että veitään sitten betonilla ja hakataan teidät tuohon betonimatolle. Mutta se on lähtenyt siis puhtaasti yksi vastaan yksi tappelulajista. Josta on sitten tullut porukkaan mennyt valetudoa ottelemaan ja siitä on sitten sitä kautta itse asiassa muotoutunut nykyaikainen vapaaottelu, kilpailumuoto ja näin poispäin. Toki vapaattelu on kehittynyt siellä täällä vähän niin kuin itsenäisestikin, mutta niin kuin brassijutsulla ja sillä vanhalla valetudolla on tosi suuri merkitys vapaattelun kehitykseen. Se on sitä kautta sitten kehittynyt siihen. Siis sen alkuperäinen tarkoitus on ollut pelkästään hakata muiden kamppailulajien. Niin, niin tai alkuperäinen tarkoitus on ollut itsepuolustus ja sitten se pitää jollain tavalla. Mä sanoisin, että tappelu. Kyllä se on vittu niin suora no joo. Tappelu. Nyt jos mennään kohta siihen, että mitä on ero itsepuolustuksella ja tappelulla ja kamppailulla. Mutta tota noin, niin semmoinen niin kuin, ja nyt jos erotellaan nykyjujutsu, joka on siis aika puhtaasti kuitenkin niin kuin kilpaurheilua pisteistä ja niin kuin eduista ja lopetuksista, joka on siis sinänsä mun mielestä tosi hyvää, koska se realiteetti on siinä, että kun sä kuristat jätkän tai väännät sitä kädestä tai jalasta ja se taputtaa, niin se on niinku siinä ja homma on niinku hienosti taputeltu, kirjaimellisesti taputeltu. Mutta tota noin, niin eihän sillä ole niinku tämmöisen itsepuolustuksellisen aspektin tai tappelullisen aspektin kanssa enää sinänsä mitään tekemistä. Ei, siitä on tullut niin erikoistunut laji omaan juttuunsa, että välttämättä ne, jotka on parhaimmillaan puku päällä, ne ei enää pärjää ilman pukua ja vice versa. Kyllä, kyllä. Eli se on niin kuin, se erikoistuminen on tapahtunut niin pahasti johonkin suuntaan, että se on katkassut ikään kuin, tai luonut semmoista kuilua tähän. Tietyllä tavalla joo, ja sitten niin kuin, mutta sitten taas pitää unohtaa se, että kuinka tehokas juttu brassijutsu oikeasti on. Se, että me voidaan ottaa tuolta niin kuin pahin Berimbolo boy, mitä me löydetään, ja tota noin, niin me laitetaan sille täysin kokematon jätkä vastaan, niin se osaa kontrolloida sitä kaveria, se osaa päästä huonosta tilanteesta pois, se todennäköisesti pääsee sellaiseen positioon, että se kokemattomampi kaveri kuristuu alta minuutin. Vaikka nyt me puhutaan siis ihan, tiedätkö, niin kuin 100-prosenttisesti kilpailuorientoituneesta kaverista, joka vetää puhtaasti gardiin, joka pelaa vitsi, tiedätkö, jotain lapelikikkaa niskoiltaan, niin jos se pistetään tilanteeseen, missä joku yrittää vahingoittaa sitä, niin sitten se on enää kysymys siitä, että kuinka sen lanttu kestää sitä tilannetta. Kyllä. Koska tekninen osaaminen brassijutsu kilpailijalla, jos me otetaan sinivöinen aktiivikilpailija, niin mä uskon, että kuka tahansa harjoittelematon ihminen häviää sitä. Mutta tota noin, niin ei se silti ole itsepuolustusta, ja silti se on hyvin kaukana siitä niin kuin alkuperäisestä ideasta, mihin brassijutsu on kehitetty, eli se on kehitetty Grassien juttujen mukaan itsepuolustukseen, mutta käytännössä siis yksi vastaan yksi tappelemiseen. Eihän se niin kuin siis, brassijutsu ei ota kantaa siihen, että miten itsepuolustuksen niin kuin
psykologiset tilanteet kehittyy tai miten se vaikuttaa psykologisesti tai se ei ota kantaa lakiteknisiin asioihin. Se ottaa kantaa siihen, että miten ihmistä vetää mahdollisimman tehokkaasti käkättimään tai miten se kuristetaan pois kuleksimasta. Siihen brassijutsu on mun mielestä paras laji maailmassa, mitä on. Koska sä voit toteuttaa sitä tangat jalassa, sä voit toteuttaa sitä toppatakki päällä ja toivon, että jokainen treenaa sekä puvulla että ilman. Ja niin kuin siis silloin, kun ei ole keklua eikä pyssyjä kenelläkään, eikä ole ketään muita häiritsemistä tilannetta, vaan siinä on kaksi tyyppiä. Niin brassijutsu on mun mielestä se, millä mennään. Mm. Ja se on se, millä niin kuin, toki nyt pitää muistaa, että mä oon sitä ikäluokkaa brassijutsussa, että mun mielestä lyöminen on ihan fine. Ja se niin kuin kuuluu hommaan ja kaikkien pitäisi vähän treenata lyöntien kanssa. Mm. Ees niin, että painitaan ja saa vähän antaa avareita. Niin siis ees niin, että sä tiedostat sen lyönnin olevan vaara. Ja sä tiedostat sen, että miten sun kuuppa reagoi siihen, että sua lyödään. Joo, ja tarkoitan nyt niin kuin psykologisesti, että koska suurin osa ihmisistähän menee paniikkiin siinä vaiheessa, kun niitä ensimmäistä kertaa lyödään naamaan ihan vaan siitä syystä, että ne ei ole koskaan kokenut semmoista ja sitten koetaan, että tämä on niinku semmoista koskematonta aluetta. Yes, että on ei... sehän perkeleen epämiellyttävää. On. Siis ei siinä mitään. Ei epämiellyttävää, ole. Mutta siihen tottuu. Se on jännä, kun jengi kysyy, että eikö se satu, kun sua lyödään naamaan? Niin ei, se suoranaisesti satu. Siinä on, se on ärsyttävää. Ja, se voi jälkikäteen sattua. Niin, se voi jälkikäteen. Turkotusta tulla. Nimenomaan. Ja voihan se siinä tilanteessakin sattua, mutta se ei ole se pääasiallisen juttu. Jep. Joo, ei se niinku... Itsehän se, oma vapaatteluharjoittelu loppui siihen, että en pidä siitä, että minua lyödään päähän. Mm. Ja on vähän tämmönen niin sanottu löysä poika siinä mielessä, että en ole koskaan ollut mikään niin kuin semmoinen raju kamppailija. En ole tykännyt. On siis treenannut vapaaottelua, ottanut yhä amatöörimatsin, on niin kuin valmentanut vapaaottelua ja sparrannut vapaaottelua ja on niin kuin silleen tietoinen, mitä se touhu on. Mutta niin kuin en ole koskaan pitänyt siitä, että kun mä tiedän, että jotkut tykkää siitä, että vetää. Mm-hmm. niin kuin, jotkut nauttii tosi paljon siitä, että pääsee vetämään tosi lujaa. Ja itse taas en, koska sitten, tiedätkö, niin kuin, mä en ole vaan koskaan pitänyt siitä, että mä lyödään naamaa. Mutta ei mua koskaan niin kuin, myöskään haitannut. Sitten kun mä oon lähtenyt siihen, että okei, no sparrataan sitten, kun välillä saatan siltäkin sparrata nyrkkeilysparria tai potkunyrkkeilysparria tai vaikka vapauttelusparriakin. Mutta se sitten semmoinen aktiivinen koko aika turpaauttaminen niin ei ole enää ollut kivaa. Mutta mun mielestä kaikkien, ketkä treenaa brassijutsua, niin pitäisi treenata myös lyöntien kanssa joskus. Ei tarvitse treenata missään tapauksessa aina, eikä tarvitse treenata säännöllisesti, eikä tarvitse treenata edes joka vuosi. Mutta kun joskus, jo pelkästään sen... Kyllä niin kerran kuukaudessa pitäisi. mutta edes sen verran, että sä ymmärrät, minkä takia se peli muuttuu. Minkä takia se peli muuttuu. Ja minkä takia brassijutsun pistejärjestelmä on rakennettu siten, kun se näin, on, joo. Koska se on rakennettu positiohierarkian mukaan. Mm. Ja niin kun, minkä takia tietyistä positioista saa tietyn määrän pisteitä johtuu siitä, että kun olemme tässä positiossa, niin meillä vaikka suljettu gardi tai gardi-tilanne ylipäätään. Kun sä oot selällään maassa ja sun jalat on meidän välissä, niin sä et pysty lyömään mua samaan. On tosi vaikea lyödä sua. Mutta kun mä pääsen sivusidontaan, niin mä saan 3 pistettä sitä gardio-ohjelmasta sen takia, mun on huomattavasti helpompi satuttaa sua siitä, kuin sieltä kahdin takaa. Tai puhumattakaan mountista tai back mountista. Back mountti varsinkin, mun mielestä pitäisi saada 8 pistettä herrajasta, koska se on niinku semmoinen sillä toisella kaverilla ei ole mitään niin mahdollisuuksia muuta kuin paita. Siinä vaiheessa, kun niin on... Mountin altakin löytyy vielä jotain niin kikkakolmosia. Kyllä. Mutta niin silloin, kun kaveri roikkuu sun reppuselässä, yrittää kuristaa, ehkä lyö vielä tiedätkö, sieltä päälle, niin... Siinä on kyllä kikkakolmosta vähän vähissä, että siinä pitää niinku oikeasti vaan päästä pois sieltä ennen kuin pystyy tekemään yhtään niinku hyökkäävää liikettä. Kyllä, näin se on. Sä oot jossain vaiheessa kumminkin, kun sä ajatellaan, että 16 vuotta sä oot brassijutsua vääntänyt, niin sä oot ottanut Defendon siihen kylkiäisiksi. Joo. Mistä tää idea tuli? Mua kosiskeltiin Defendon mukaan jo paljon aikaisemmin. Silloin ihan alkuvaiheessa, kun Defendo lähti pyörittämään 2005, niin jo melko nopeasti silloin on niin kuin
pyydetty mua mukaan. Jarkko Saville on muun muassa Tampereelta muutamankin kerran sanoi, että pitäisikö Janne tulla tuonne Defendo-ohjaajan koulutukseen, että sä saattaisit pitää siitä. Ja sitten mä olin sitä mieltä, että no, mä en rupea mitään vitun nipistelyä tai krapakaareenaamaan eikä opettamaan, että siinä ei ole mitään järkeä. Mä vaan tiedätkö, mä treenasin taekwondoa vuoteen 2006 melko aktiivisesti vielä. Mulla oli se ja sitten mulla oli kaikkea muita suunnitelmia ja prassijutsu tuli siinä sitten, mihin viihdyin ja näin. Mutta sitten mulla avautui tilaisuus tehdä kamppailua puoli ammatikseni. Ja mä ajattelin, että okei, että jos tuossa Defendossa on mitään järkeä, niin mä voisin opettaa sitä, että mä saisin siitä lisää tuloja. Ja sitten mä kävin leirillä tuolla Kotkassa, missä mä sitten tutustuin Jyrki Saarioon ja muihin Defendo-ohjaajiin. Ja tykästyin siis heti, koska se mikä, mihin mä tykästyin Defendossa oli se, että jos Brasilian jiu-jitsu muutettaisiin puhtaasti katu itsepuolustukseen, niin että siinä ajatellaan lakiteknisiä asioita, psykologisia asioita, siinä ajateltaisiin monia muitakin asioita, niin se Defendon lähestymiskohta siihen itsepuolustukseen on hyvin Brasilian jiu-jitsun tyylinen, tila pois kontrolliin, sen jälkeen vasta katsotaan, että mitä me pystytään tekemään sille tilanteelle. Joo, no tämä on se mistä mä kanssa tykkään Defendossa on se, että se on se tavallaan luo semmoisen yhteyden sen sun jo osaaman lajin ja sitten katu itsepuolustuksen välille. Kyllä, joo. Et se luo sen yhteyden, että miten sä pystyt viemään brassijutsun käytäntöön tuommoisessa realistisessa itsepuolustustilanteessa. Että mitä asioita sun pitää ottaa huomioon. Joo. Ja se, koska se itsepuolustustilannehan ei ole semmoinen kuin se on brassijutsusalilla tai vapauttelukehässä. Se ei välttämättä tule suoraan edestä. Se ei välttämättä, siinä on paljon asioita, mitä pitää miettiä. Kyllä. Ja niin kuin sä puhuit varsinkin noista lakiteknisistä asioista, niin nekin on semmoisia, mitä on syytä miettiä. Joo, ja sitten se psykologinen puoli, että mitä tapahtuu ennen kuin se tilanne alkaa. Mitä tapahtuu siinä hetkessä, kun se tilanne on päällä. Mitä tapahtuu sen jälkeen. Ja nämä asiat on sellaisia, mitä kamppailu-urheilussa ei tietenkään oteta huomioon, koska ne on täysin relevantteja asioita siinä. Toinen, minkä Defendo tuo varsinkin brassijutsu-kamppailijalle, on se, että mikä on ylipäätään tarpeellista, että mihin tavallaan, niin kun, mitkä on ne sudenkuopat silloin, kun ollaan jujutsu-ottelijoita niin kun itsepuolustuksellisesti, ja mikä on sitten niin kun tavallaan se, mitä pitäisi oikeasti osata tehdä. Niin, se tavallaan niin kuin tuo sulle, kun sulla on olemassa ne työkalut, on olemassa siellä pakissa jo, niin se tuo sulle ehkä ymmärrystä siihen, että mitä työkaluita valita mihinkin tilanteeseen. Ja miksi? Niin, just näin. Miksi? Koska jos sä oot taitava puuseppä, niin sä ymmärrät sen, että tietyt työkalut on hyviä tiettyihin asioihin. Kyllä. Mutta sä ymmärrät myöskin sen miksi. Puolen siinä, että sä pystyt perustelemaan sen, että miksi näin. Mutta jos sulla on vaan se yksi työkalu käytettävänä, eli se maahan vieminen tai siellä kontrolloin, ylipäätänsä matossa kamppaileminen, niin se saattaa, vaikkakin sä saatat voittaa sillä monta tilannetta, niin se saattaa myöskin viedä tietyissä tilanteissa vaikeuksia. Kyllä, jos ajatellaan nimenomaan brassijutsua, ja niin kuin mä sanoin, että mä näen sen vahvasti yksi vastaan yksi tappeluna noin niin kuin lähtökohtaisesti. Ja silloin kun me keskitytään yksi vastaan yksi tappelemiseen, niin me ollaan niin siinä sen tavallaan niin kuin tilanteen herrana tai rouvana, niin siinä unohtuu esimerkiksi se, että mitäs jos Makella on kaveri. Ja Maken kaveri tulee vetää, tiedätkö, Dr. Martellisin takakaivoon. Mutta tämä on asia, mitä Defendossa painotetaan jatkuvasti. Eli se on niin kuin one is none, ja tiedätkö, näin pääs. Plus yksi sääntö. Eli aina on niin kuin mahdollisuus, että on vielä yksi uhka. Joten se tavallaan sun pitää pystyä skannaamaan sitä tilannetta, vaikka se tilanne olisi tietyllä tavalla päällä. Mutta myös pitää muistaa sen, että sä et saa niin kuin keskittyä kaikkeen muuhun kuin siihen käsillä olevaan tilanteeseen. Nämä on sellaisia asioita, mitä ei tule sitten, ellei puhuta niin kuin aktiivisesti
puhtaasti itsepuolustuslajista. Niin ne on mitä tulee siinä esille. Ja sitten tietenkin, niin kun, miten tavallaan mennä sinne omalle vahvuusalueelle. Mä väitän ovihommissa, mulle ei tule ihan heti vastaan sellaista kaveria, että jos me ollaan pötköllään sen kanssa, niin mä en pärjäisi. Mm-hmm. Saattaa tulla. En ole esimerkiksi edes Suomen kovin jujutsuka, tuskin edes Jyväskylän kovin jujutsuka. En varmasti ole, koska minut kuristetaan ja lukotetaan säännöllisesti sparreissa, niin mä tiedän, että mä en ole ylivoimaisen hyvä jujutsuka. Mm-hmm. Että jos joku tulee, joka osaa painia mua paremmin, niin todennäköisesti tapahtuu jotain hassua. Mutta niitä ihmisiä on kuitenkin vaan rajallinen. Mm. Ja mä onneksi tunnen suurimman osan niistä, ketkä pystyy mulle tekemään jotain. Niin kuin se on hyvä pysyä väleissä. niin kauan kuin mä tunnen ainakin 95% niistä ihmistä, ketkä pystyy satuttaa mua, niin mä oon ihan fine sen tilanteen kanssa, että ne pystyy satuttaa. Ja eikö semmoinen sanonta ole olevassa, kun keep your friends close, but keep your enemies even closer? No joo, mutta tässä myös, että make your enemies your friends. No joo, se on ihan totta. Sekin on hyvä lähestymistapa. Mutta joo, se on vienyt sut myöskin miettimään kamppailua niin kun siltä kannalta vai luultavasti se mietintämyssy on ollut jo päässä ennen? On se mietintämyssy ollut päässä jo ennen sitä. Mutta mun kosketuspinta-ala niin kun realistiseen itsepuolustukseen oli siis Krav Maga. Ja nyt saatan suututtaa monta ihmistä, mutta mun mielestä se on ihan typerä laji. Se ei sovi mun ajatusmaailmaan ollenkaan. Mä tiedän, että se on jollekin todella hyvä laji, kenelle se sopii, mutta mä en ole semmoinen 0-100 napsautuksessa tyyppinen ihminen. Ja se vaatisi sen, että olisi 0-100 tyyppinen ihminen. Mä oon tämmöinen vähän suomalainen junttura, niin mulle sopii tämmöinen clear control counter tyyppinen ajatusmaailma huomattavasti paljon paremmin. On se Bill Wolfi? Joo, en ole koskaan tavannut. Niin voi vittu, se oli kikas. Ei jumalauta. Mä olin kerran, siis Defendo-historiasta, sehän oli ilmeisesti se pääguru joskus aikoinaan. No siis Defendossa. Skandinaavien Defendo tai Jyrki Saarien Defendo, niin kuin nykyään kutsutaan sitä, niin Jyrkihän siis halusi kehittää Krav Magaan paremman version. Jyrki oli siis Krav Maga-ohjaaja, oli Ilja Nilovin ohjaaja, ja siis kouluttama ohjaaja, ja toi Krav Magan Pohjois-Eurooppaan. Mutta vähän kyllästyi siihen, että sit se rupesi rönsyilemaan, ja sitten se rupesi kehittämään tiiviimpää pakettia, palatakseen lähemmäksi sitä semmoista Krav Magan alkuperäistä ideaa. Mutta sitten taas vuosien saatossa 40 vuotta treenanneena, niin tavallaan sen katsastokanta oli muuttunut siihen sitten, mikä on tarpeellista ja mikä on tehokasta. Ja sitten hän oli yhteyksessä Bill Wolfen kanssa, ja Jyrkin työnimilajille oli VIP, eli Very Intensive Program, jonka piti olla siis VIP Krav Maga, ja jota nykyään Jyrki on jossain määrin sitten toteutunut Classic Krav Magassa, mitä hän sitten ohjaa myös Defendon lisäksi. Mutta Bill Wolf sanoi ilmeisesti Jyrkille, että tämä muistuttaa enemmän Defendoa kuin Krav Magaa, että miksi et kutsuisi tätä Defendoksi, niin pääsisit eroon siitä Krav Magan leimasta. Että se ei olisi vain yksi Krav Magan tyylisuunta, vaan se olisi ihan oma juttu, koska Defendo ei ole niin paljon. Toki sillä oli oma lehmä ojassa, koska hänellä oli Defendo-niminen organisaatio ja halusi sitten tämä Jyrkin organisaatio siihen mukaan. Mm. Joo, mutta se oli täyspelle. Se oli täyspelle. Näin olen antanut itselleni kertoa. Joo. Se oli sellainen temppumaakari kuulemma. Oli, ja siis erittäin amerikkalainen tämmöinen jutun kertoja, mutta mä muistan, kun se kertoi sen seminaarilla, se kertoi semmoisen jutun, että kun hän oli joutunut johonkin käsikähmään ja sitä oli lyöty rikkinäisellä lasilla sormeen, ja se selitti, että se menetti 40% verivolyymistä. Niin mä ajattelin, että ei jumalauta. Ei jumalauta, mä sanoin, että no terve. Mut joo, Jyrki Saario, itse asiassa mua on naurattanut tää monta kertaa, tai en mä tiedä naurattanut, mutta siis mä en tunne Jyrki Saarioa henkilökohtaisesti, en ole varmaan koskaan tavannut, mutta siis hänhän periaatteessa teki samaa asiaa silloin aikoinaan,
Krav Magalle, kun Antti Nurmi teki Defendolle. Periaatteessa kyllä. Niin. Et, mä en tiedä, onko se jotenkin kamppailijoissa, niin onko meissä joku semmoinen sisäänrakennettu niin kun, tavallaan palikka siitä, että me ollaan sitä mieltä, että me pystytään tekemään joku asia paremmin kuin joku muu. Tai että se meidän tapa opettaa. Mä oon ihan sata varma, että mun tapa opettaa itsepuolustusta on parempi kuin kaikkien muiden. En mä tiedä, ei se varmaan kaikilla ole, mutta siis... Ei se kaikilla voi olla, tietenkään. Mutta eihän kamppailulajia ei olisi niin vitun monta. Niin. Se niin kuin olisi. Mutta mä luulen, että se ei ole pelkästään kamppailulla, vaan siis niin kuin... Mä oon pelannut myös rugbya. Ja silloin, kun mä aloitin Tampereella rugbyn pelaamisen aikoinaan, niin meidän joukkueessa oli jätkä, joka oli ihan täysin varma, että hän on keksinyt paremman tavan ottaa pallon kiinni ja kuljettaa sitä kuin kukaan muu maailmassa. Mm. Ja siis sehän oli ihan täysin paskatapa, koska se aina menetti sen pallon. Mutta se oli siis täysin vakuuttunut siitä, että hän on keksinyt paremman tavan ottaa pallon kiinni. Se, että se ottaisi sen näin kiinni, niin se otti sen näin kiinni, koska se sai omasta mielestään siihen niin paljon enemmän kontaktipintaa. Ja niin kuin, sit vaikka sitä kuka yritti niin kuin opettaa, että niin kuin, tiedätkö, sä oot treenannut rugbya 2 vuotta, ja tämä kaveri, joka valmentaa meitä, vaikka oli vähän erikoinen kaveri, on kuitenkin treenannut rugbya nyt niin kuin 25 vuotta. Että niin kuin, jos tämä olisi parempi tapa ottaa pallo kiinni kuin tämä, niin sitten, tiedätkö, se olisi otettu kiinni jossain rugbyssä jo 100 vuotta sitten. Mutta toihan on, siis ihminenhän toimii noin, että tolleenhan me kehitellään jotain parempaa versiota. Ei, niin kun, eihän autosta olisi tarvinnut kehittää. Se kulkee helvetin hienosti eteenpäin. Se kulkee helvetin hienosti eteenpäin, on kulkenut jo monta kymmentä vuotta helvetin hienosti eteenpäin. Mutta silti joku keksi, että hetkinen, mitä jos tehdäänkin sähköautoja? Joo. Et ne voisi olla parempia. Mitä jos laitetaan näitä mäntiä vittu 4 kertaa enemmän? Nimenomaan. Niin. Kuinka sillä pääsisi kovempaa tai kuinka sillä pystyisi kaartaa jyrkemmin tai semmoinen niin kuin asioiden parantamisen tarve varmasti ihmisellä on ja niin kuin se vaan joillakin se ei manifestoidu niin valtaviin mittasuhteisiin. Niin ja ehkä joku ei tee siitä ikään kuin omaa elämän tarkoitustaan niin. Tee sitä. Toki siis ja sitten pitää muistaa, että niin kuin... No ajat sä kehittää oman... En, version Defendosta. En, koska mun mielestä niin, tämä versio Defendosta, mitä mä tällä hetkellä treenaan, on ultimaattisen hyvä silloin, kun puhutaan puhtaasti itsepuolustuksellisista asioista. Mikä siinä on hyvä? Siinä on hyvä se, että meillä on, vaikka ei ole maailman suurin laji ollakaan, niin meillä on valtava verkosto kuitenkin, mikä aktiivisesti jakaa tietoa. Se on tärkeää. Se on avoin sille tiedolle. Se, että tiedolla ei tee mitään, jos ei sitä tietoa käytä mihinkään. Se mikä Defendos, niin kuin mä sanoin, niin se on ajatusmaailmaltaan niin lähellä brasilialaista jiu-jitsua, että mä pystyn samastumaan siihen heti. Ja se tapa niin kun tehdä sitä asiaa sopii mulle tosi hyvin. Ja mä pystyn seisoo sen takana. Mä en usko, että oma ekspertiisi riittäisi siihen, että mä keksisin kokonaan paremman jutun tehdä tämä sama asia. Mä tietenkin omasta mielestäni tiedän joitain asioita hyvin ja ehkä jopa paremmin kuin joku muu. Ja pystyn lisäämään omaa ammattitaitooni siihen, mitä on tavallaan jo valmiiksi kehitetty ja niitä niin kuin raamien sisällä. Ja mulle henkilökohtaisesti riittää se, että mä pystyn päättämään omalta osaltani, että mikä on niin kuin tässä paketissa se, minkä mä katson tärkeäksi. Ja miten mä pystyn tavallaan niin kuin lisäämään ihmisten tietoutta jossain tietyssä asiassa. Mä oon vetänyt Defendo-seminaareja Defendo-ohjaajille esimerkiksi mattokamppailusta jujutsun kautta. Ja niin kuin antanut tavallaan, mä haluan antaa myös ajatusta siitä, kun jos ajatellaan, nyt monesti puhutaan, että Defendo muodostuu itsepuolustuksesta ja kamppailusta. Nyt jos erotellaan itsepuolustus siitä, että itsepuolustus on hätävarjelua ja näin poispäin. Ja kamppailu on sitä, kun tiedätkö, hätävarjelu on mennyt jo ohi ja joutuu niin oikeasti tappelee enemmän vastaan. Mm. Niin siihen kamppailupuoleen mulla on varmasti annettavaa. Mä oon kokenut valmentaja jujutsussa ja vapaa-ottelussa ja oon
ottanut semmoisen pari hunttia kamppailu-urheilumatseja, että varmasti tiedän siitä tilanteesta jotain. Mutta mä en ainakaan näe, että mun rahkeet riittäisi keksimään tavallaan pyörää uudestaan sen suhteen. Mut. Niin tai tarvii, kun pyörää keksii uudestaan, siis sehän on, eihän mikään pyörä ole keksitty uudestaan, eihän Defendokaan, niin kuin, eihän vapaa-ajattelukaan keksitty niin tyhjästä, että hei, mä löydän näin, vaan mut se kaikki otettu. Mutta jos ajatellaan tätä autoanalogiaa, mitä äsken otettiin, niin mä en tiedä, tarviiko mun keksiä se, että miten se auto kasataan näistä pyöristä ja osista ja näistä näin. Ei. Niin mun mielestä se on, niin kuin, tiedätkö, että mä voin sitten virittää sitä kaasaria ja mä voin, tiedätkö, vitsi, vaihtaa rattaan pienempään eteen ja isompaan taakse, miten ikinä näitä mopoja viriteltiinkään aikoinaan. Mutta mä en ole ikinä hyvä, en minäkään, mä oon ihan käsin niissä niin, hommissa. Mulla on sama juttu, mä myin harrikan pois, kun se jäi laatikkoon ja ostin Hondan, kun se kulkee. mä oon enemmänkin semmoinen virittelijä tässä hommassa nyt. Niin, et mopoja virittelijä. En mopoja virittelijä, mä oon kamppailuvirittelijä mieluummin. Mutta en mä usko, että mä pystyisin kehittämään parempaa systeemiä, koska mun mielestä se on... Mä oon siis niin itsekeskeinen, että mä oon saatana satavarma, että mulla on aivan paras idea. Oikeasti, että jos mulla olisi aikaa panostaa tähän, niin mä oon niin varma, että mä ylipuhuisin kaikki tähän hommaan. Mulla on maailman paras idea. Mä uskon, että mäkin pystyisin keksimään omasta mielestäni maailman parhaan idean, mutta mä en näe sille tarvetta. Ei, en mäkään näe tällä, sen takia mä en rupea myymään sitä, että ei sille nyt. Koska jo pelkästään sitten se, että mä näen niin usein ison arvon sillä meidän kansainvälisellä ryhmittymällä. Se niin kuin tavallaan se suurempi hyvä pyhittää sen mun älyttömän hyvän idean. Joo, mä tiedän. Tiedät mitä tarkoitan, niin se, että silleen mä en näe tarvetta. Ja nyt pitää muistaa esimerkiksi, mitä jos puhutaan niin kuin lajien erkanemisestä keskenään. Ei välttämättä puhuta nyt Antti Nurmesta ja Jyrki Saariosta, vaan puhutaan niin kuin ylipäätään. Niin siis harvoin lajien erkaantuminen toisistaan on puhtaasti sen takia, että nyt mä näen paremman tavan tehdä tämän asian kuin kukaan muu. Suurimman osin se on jostain henkilökemioista, jostain aika triviaaleista asioista, mitkä ei välttämättä... Raha. Se on raha. Se on, mä olin tulossa, jotka ei liity mitenkään siihen oikeaan kamppailuun, vaan se liittyy johonkin ulkokamppailuisiin asioihin. Mä oon ihan satava. Ego, henkilökemiat, raha. Kyllä. Se on raha. Se on raha. Raha on tosi iso juttu siinä. Joo, ja siis mä näkisin, että se on jopa ehkä luonnollisin jatkumo niin kuin kamppailulle, kun mitä on. Niin kuin on olemassa, jos mietitään sitä, että jos katsotaan alkuperäistä Gracie-klaania, se koostui Gracie-veljeksistä ja niiden kavereista. Ja niillä oli vastassa Luta Livren äijät. Jep. Tai sitä ennen vielä karatejät. Niin. Ennen kuin Luta Livre oli. Niin, ne oli ne kaksi klaania. Okei. Okay. No, sitten joku tajusi siellä Gracien kämpissä, että hetkinen, tällähän pystyy tekemään rahaa, varsinkin 3 jälkeen, kun UFC pamahti. Ja jo ennen sitä Carson lähti perheestä. Nimenomaan, joo. Carson lähti perheestä vetää ja silloin alkaa tapahtumaan. Ja sitten itse asiassa siinä vaiheessa, vasta kun Carson lähti perheestä vetämään, niin vasta siinä vaiheessa alkoi jujutsu-seurojen väliset kilpailut ja kamppailut ja tällaiset näin. Ennen sitähän siis oli niinku ilmeisesti, nyt pitäisi olla Junkerin Jasse tässä näin kertomassa tarkemmin, niin me ei puhuttaisi ihan höpöä, mutta... Sitä, me ollaan ihan mutumiehiä. Mä oon täysin Jassen potkunettiin kirjoittamia historian faktojen varassa nyt. Et sulla ei ole tieteellistä tutkimusta. Ei, mutta mulla on Jasse. Niin lähde Jasse Junkkari. Mutta sanotaanko, että jujutsu historiallisesti, niin kyllä mä väitän, että Junkkari Jasse on niinku oikeasti hyvä lähde. On. Mutta ilmeisesti niinku siis kilpaileminen toisia jujutsu-tyyppejä vastaan oli vähän semmoinen, että ei tässä nyt ehkä kannata ruveta, että niinku keskenään tappeleet, että mennään hakkaamaan nuo karatemiehet. Ja sitten vasta sen jälkeen, kun Carson erkaantui perheestä ja tuli pientä, että mitäs sitten semmoinen juttu, kun me oikeastaan, tiedätkö, tämä Valid pystyisi hakkaamaan kaikki teidän jätkistä. Tai meillä on täällä yksi Murilla, joka pystyisi vetämään kaikkia, se on vasta 16 ja se vetäisi kaikkia noita Helion jätkiä patoja. Murilasta ja Validista puheen ollen, no ei niin paljon Murilasta, mutta Validista. Mikä tämä on tämä kiista Henson ja Validin välillä? Ei mitään hajua.
vittu, kun mä en ymmärrä sitä, tai siis mä ymmärrän Portugalia, mutta en sen vertaa, että mä pysyisin perässä. Siis ilmeisesti Valido oli sanonut jossain haastattelussa, että hän voittaisi Henson vieläkin. Joo. Henson oli sitä mieltä, että sä et itse asiassa voita edes kaljapulloa tällä hetkellä. Ja sitten Valido oli ollut silleen, että no sit se olikin vähän ollut hiljaa siitä asiasta, niin Henson oli ottanut sitten silleen, että no itse asiassa oot vähän pusi. Joo. Kun siis mun mielestä se on mennyt semmoisessa nettikiusaamiseksi, että tuolla on niin kuin kaikki huutelee Validin perää, että vittu sä oot pellejä. Ja sitten pitää muistaa, että minkälainen tiedätkö niin kuin seuraajamäärä jollain Hensolla. Niin. Että se on kuitenkin yksi maailman seuratuimpia jujutsu-hahmoja. Ja todennäköisesti Henso tekee sen ihan vaan niin kuin for shits and giggles. Ihan varmaan. Koska siis hänhän on yksi jujutsu-maailman hauskimpia ja niin kuin siisteimpiä tyyppejä. Niin on, niin on. Et en ole suotta nimennyt koirani hänen mukaan, mutta... Mutta tota, niin onhan se siis niinku superhauska. Onko sun koiran nimi Henso? Mikä se koira sulla oli? Staffordshire Bulldog. Niinpä se olikin, mä oon nähnyt jostain aika vuosiin. Joo, hän on Henso. Ja, tota, niin, ja Henso Greisi myös tietää, että mulla on Henso-niminen koira. Joo. Se on niinku silleen ihan fine, että mua vähän jännitti. Mutta hän on myös nimennyt oman koiransa, joka on Bulldog, niin veljensä mukaan. Että silleen se varmaan ymmärtää tämmöisen kunnioituspoimia. Nimenomaan, joo. Mutta tota, niin, siis, on, siis Henso on samalla tapaa myös yksi häiriintyneempiä tyyppejä, mutta samalla niinku hauskimpia tyyppejä. Niin. Mutta tota noin, niin sen seuraajakunta on niin valtava, että sit siitä tuli niinku semmoinen tavallaan meemi siitä niinku Validin perään huutelusta. Ja mä luulen, että Valido oli tehnyt itsestään myös meemi silloin aikoinaan niillä opetusvideoilla, missä se veti pelkät uikkaritilassa pikkusen huonolla englannilla, opetti valetudotemppuja. Niin se tavallaan nää yhdistettynä, niin siitä on tullut tavallaan omaa tarinansa suurempi. Se on jo ihan totta. Tota, mua häiritsee Defendossa, niin mä en tiedä, että onko se niin, että se aina vaan pistää mua silmään, koska joka paikassa, missä mä näen Defendoa, niin siinä on tää käsivetotekniikka. Ja mä oon sitä mieltä, että se ei ole toimiva. Käsiveto ei ole toimiva? Niin. Se on toimiva, jos ihminen ei vastusta ollenkaan. Joo, nyt pitää muistaa, että mihin tarkoitukseen Defendo on kehitetty. Tai mihin tarkoitukseen Defendoa treenataan. Jos sä kävisit mun päälle ja mä yrittäisin tehdä käsivedon sulle, niin siitä ei tulisi hevosen humppaa. Jos mä yritän tehdä sen ylihannukselalle, niin siitä tulisi vaan paha mieli mulle. Mutta kun mä teen sen reiskalle, joka on käynyt mun kimppuun, niin mä saan sillä aikaan halutun reaktion. Siis joo, mä... Defendon tarkoituskaan ei ole olla ultimaattinen kamppailulaji muiden kamppailulajien joukossa. Defendon tarkoitus on olla riittävän hyvä itsepuolustukseen yleisintä hyökkääjää vastaan. Yleisin hyökkääjä ei ymmärrä pystypainista hyökkäisen pöläystä. Ja Defendossa tehdään käsiveto tosi tämmöisellä niin kuin palikkaversiolla. Ja tarkoitus ei ole tehdä käsivetoa käsivetona, ellei sä sitten osaa tehdä sitä tosi hyvin. Vaan tarkoitus on tehdä käsiveto kontrollina sen jälkeen jonkinlainen härkki sinne väliin, japaniaksi puhuttaisiin atemeista, ja sitten sen jälkeen tehdään tilaa sillä käsivedolla. Eli mä ymmärrän kamppailu-urheilijana, minkä takia se niin kuin pistää silmään, koska keskiverto Defendo-ohjaajan tai Defendo-harrastajan tekemä käsiveto näyttää ihan hirveän huonolta. Ja omat käsivetoni todennäköisesti näyttää oikeasti huonolta, koska en myöskään osaa pystypainia kunnolla. Mutta sen ei ole tarkoitus olla niin hyvä kuin painijan käsiveto on, tai edes niin hyvä kuin vapaaottelijan tai brassiutsukan käsiveto on, koska sen tarkoitus ei ole tehdä sitä painijalle tai brassiutsukalle tai vapaaottelijalle, vaan se todennäköisin hyökkäjä ei ole kukaan näistä. Todennäköistä on, tai siis mahdollista on, että hyökkäjä osaa painia. Mutta jos me pyrittäisiin valmistautumaan kaikkiin mahdollisiin tilanteisiin, niin me ei osattaisi tehdä yhtään mitään mihinkään tilanteeseen. Niin. Joo, kyllä mä ymmärrän. Ja, mutta mä tiedän, mitä sä tarkoitat sillä, koska siis niin kuin suurin osa Defendo-videoita tai Defendo, missä ikinä nähdään Defendoa, niin näin niin kuin kamppailu-urheilullisesti käsiveto näyttää huonolta. Ja sen ei pitäisi olla huono. Mutta mä en ole ihan varma, että onko se se, että se on tiiotsä, huono. Mä näen sen enemmänkin se, että käsiveto on painitekniikka, joka vaatii jonkun verran setupia. Tiiotsä? Joo, se vaatii sitä, että
Sä kyttäät sitä, sä kyttäät sitä, ja se vaatii sen ajoituksen. No, mutta se vaatii sen ajoituksen silloin, kun se toinen tietää, mitä se tekee. Ja nyt niin kun, se, mistä se ajoitus tulee defendossa, tai ylipäätään, nyt jos ei puhuta edes defendosta, vaan puhutaan ylipäätään niin kun itsepuolustustilanteesta. Sulle on tuttu käsitys OODA-luuppi, eli haptis silmukka. Eli observe, orient, decide, act on tämmöinen... Ei se noin tuttu ollut, että mä olisin pystynyt... OODA mä oon kuullut, mutta siis... Okay, mutta siis... En olisi pystynyt kirjoittamaan se tenttivastausta tähän. Eli observe, orient, decide, act on tämmöinen niin kun ajatusketju, mikä joo. pyörii ihmisellä päässä koko ajan, kun se tekee jotain. Mitä ikinä mun keho tekee, mun päässä käytää silmukka läpi aina, oli se sitten stressitilanteessa tai oli se missä tahansa tilanteessa. Vaikka nyt mä päätän koskea tähän tai nostaa jotain, niin mun pää tekee, mun aivot tekee sen ratkaisun tehdä sen asian, ennen kuin mun kroppa toimii siinä mukana. Ja tämä on siis OODA loop. Mutta jos ajatellaan itsepuolustustilannetta, ja meillä on nyt raivoisa hyökkäys mua kohtaan, tai aikomus hyökätä mua kohtaan, niin sillä on jonkinlainen aikomus tehdä jotain. Ja mä estän sen tekemisen sillä, että mä olen tehnyt siihen tämmöisellä passi-accessillä jonkun ennalta suunnitellun jutun. Esimerkiksi kilpitorjunta tai A-torjunta, jotka on siis ne, mitä tehdään defendossa kaikkiin melkeinpä hyökkäyksiin, mitkä tulee, jotka ei ole jo ikään kuin päällä. Jos ajatellaan tilannetta, että sä oot aggressiivisesti hyökkäämässä mua kohtaan lyönnillä, ja mä saan sen, en välttämättä edes stopattua, mutta häirittyä sitä vaikkapa A-torjunnalla, ja pääsen sen jälkeen kiinni, koska olen treenannut tätä pam, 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 tosi paljon. Mä tiedän, että kun mä oon tullut tähän, dunks, niin mulla on tässä näin käsiveto, ja ne tulee mulla aina peräkkäin, pam, pam, ne tulee mulla, pam, pam. Tai overhookit, mitä ikinä mä oon treenannut paljon, niin ne tulee mulla luonnostaan perässä. Eli jos mä oon havainnut tilanteen, että kohta tapahtuu jotain, ja mä pääsen tekemään sen mun ennaltasuunnitelun alkutekniikan siihen, sen alkuratkaisuun. Varsinainen itsepuolustustekniikka silloin, kun jos sä lyöt mua päähän, on se, että mä menen jollain torjunnalla sinne sisään. Sen jälkeen, koska mulla on valmis ajatusmalli siihen, mitä mä teen, pam, pam, polvi, drunk, esimerkiksi. Se on se, mitä mä oon treenannut aina. Niin mun OODA-luuppi näissä asioissa pyörii paljon nopeammin, koska mun ei tarvitse tehdä niin kuin ratkaisuja siitä, että mitä mä seuraavaksi teen. Joo, mutta sen hyökkäjän pitää tehdä ratkaisu, että mitäs mä nyt teen, kun tässä tapahtuikin näin. Niin siis se OODA-luuppi antaa meille aikaa tehdä, koska sun OODA-luuppi pyörii, sä voit tekee tietoisia tai tiedostamattomia päätöksiä siitä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja tavallaan niin kuin tekee siinä hetkessä ratkaisun siitä, että miten sä reagoit seuraavaksi. Mutta mitä taas tulee kamppailu-urheiluun, niin molemmat on valmistautunut siihen, että siinä tapahtuu, jolloin meillä tulee siitä peli. Ja silloin se peli vaikeuttaa sitä meidän touhua. Se OODA-luuppi ei pääse kummallakaan pyöri hirveän lujaa. Mutta sä huomaat esimerkiksi siitä silloin, kun jos oot vaikka jujutsua painimassa, ja sitten kun sä pääset johonkin hassutukseen, kun sä pääset 2-3 steppiä eteenpäin, niin kun se kaveri pääsee resetoimaan se homma. Niin se on se sama idea itsepuolustuksessa. Mutta se toisen resetointi vaan kestää ihan perkeleen paljon kauemmin, koska se ei ole valmistautunut siihen tilanteeseen. Vaan se on valmistautunut siihen, että nyt mä otan nyrkin käteen ja sitä kaveria. Joo, ja ei siis, mä oon täysin sitä mieltä, että missään vaiheessa mehän ei päästä semmoiseen niin kuin tekniikattomaan vaihtoehtoon. Sä vaan flowaat siellä, niin kuin jotain tekniikoita pitää olla opetettavana. Syy, että miksi mä epäilen tätä niin kuin käsivetoa on se, että mä en ole koskaan saanut sitä vapaa-ottelussa onnistumaan. En mäkään. Brassiutsukisoissa? No brassiutsussa mä saan sen sillä tavalla, että mä heittäydyn itse ikään kuin kyljelle, Guy Mendes-tyyppinen veto. Ja siitä mä saan kammettua itseni ylös. Mutta se puhdas semmoinen selkäänmeno, niin se ei mun mielestä toimi. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Se ei toimi silloin, kun se toinen on valmistautunut siihen hommaan ja se toinen on kärryillä siitä, mitä siinä tapahtuu. Mutta tää on varmaan se syy, että miksi mulla on omasta mielestäni täydellinen tekniikka, täydellinen vastaus kaikkien maailman itsepuolustusongelmiin.
Joo, ja siis joo ja ei. Et sä voi sanoa, että ei mulla ole. Voin sanoa, että sulla on tosi hyvä ratkaisu siihen varmasti. Mutta sitten jos ajatellaan niin itsepuolustusta itsepuolustuksena, niin meidän pitää muistaa, että sitä ei treenata kamppailu-urheilijoita vastaan. Mm. Ei, kun mä en ajattele, niin. Mä en ehkä ajattele sitä, mä ajattelen vaan, että mun se tekniikkavalinta sen A-torjunnan tai kilpipuolustuksen jälkeen olisi toinen. Mikä se olisi sun tekniikkavalinta? Mun tekniikkavalinta on tota noin niin, kontrolloida käsiä tuolta noin, siis kyynän varsista. Ja sitten hakee vaan pääkontrolli siihen, ikään kuin mitä me työstetään vapaa-ottelussa, niin häkkiin vasten. Eli vähän niin kuin overhook-kontrolli. Vähän niin kuin overhook. Miten sä jatkasit siitä eteenpäin? Siinä hetkessä mä ostan itselleni aikaa. Joo. Valita sen seuraavan tekniikan. Eli siinä vaiheessa mä kontrolloin sitä etäisyyttä ja mä kontrolloin sen kaverin hyökkäystä. Joo. Eli se ei pääse hyökkäämään muuhun. Siinä vaiheessa mä voin valita sen tekniikan joko viedä maahan, jos kyseessä on mun 17-vuotias poika, joka tulee kännissä kotiin ja rupeaa uhoilemaan mulle, niin ehkä mä valitsen vähän pehmeämmän tekniikan. Kyllä. Tai sitten, että jos siinä on joku, joka yrittää ryöstää mut tai tehdä mulle tai jollekin mun läheiselle jotain pahaa, mä voin valita jonkun toisen tekniikan siihen tilanteeseen. No tämähän ei eroa mitenkään defend on clear control counter ajatusmaailmasta. Jos ajatellaan, että meillä on A-torjunta, kilpitorjunta, mikä on se clear. Mm. Ja control on sen jälkeen overhook, underhook, crosshook, mikä tahansa kontrolli. Se voi olla kontrolli yhdestä kädestä. Mm. Ja sen jälkeen on jonkinlainen ratkaisu. Jos palataan takaisin. Joo, tämähän on se, että tohon asti. Joo, siis niin tämä ajatusmaailma on täysin identtinen. Kyllä. Se ratkaisu, minkä sä teet sen jälkeen, kun sä oot siinä kontrollivaiheessa, on täysin sun. Defendossa annetaan tiettyjä malleja, millä sä pääset. Se, minkä takia halutaan selkäpuolelle, on sama syy, minkä takia brassijutsu halutaan selkäpuolelle. Mm. Puhuttiin aikaisemmin brassijutsun pistehierarkiasta ja minkä takia se on muodostunut. Niin, sä pystyt siellä tekemään ikään kuin enemmän pahaa. Defendossa puhutaan kylmästä puolesta ja kuumasta puolesta, tai sinisestä puolesta, punaisesta puolesta. Eli kuuma puoli on silloin, kun mä oon kaverin vastakkain, koska silloin hän pystyy käyttämään samaa verran voimaa mua kohtaan kuin mä häntä. Mutta heti kun mä menen hänen niin kuin sivulinjan takapuolelle, mä oon kylmällä puolella, eli sinisellä puolella, ja silloin taas hän joutuu tekemään puolustavia liikkeitä ja muita temppuja ennen kuin hän pystyy hyökkäämään mua vastaan. Ja sen takia pyritään pääsemään sinne selkäpuolelle. Jos tavoitteena on päästä selkäpuolelle, niin en tiedä oikein muita tekniikoita kuin käsiveto, millä sinne pääsisi tehokkaasti, tai puikkaus ali, mutta se riippuu taas sitten siitä, että mikä tulee luonnostaan ja onko tota noin niin, mikä meidän pituusero on ja näin voisi. Jos mulla tulee 2-metrinen jätkä ja mun pitää mennä selkäpuolelle, niin mun on helpompi mennä kainalon alta kuin käden vieressä. No siinä mä olen kanssa niinku, oikeastaan, niinku, että miksi mä en valitse sitä käsivetoa, niin on se, että mikäli kyseessä ei ole kamppailija, niin kuin todennäköisesti ei ole, niin sen ensimmäinen reaktio siinä clinchissä tulee olemaan se, että se tarttuu sua päästä kiinni. Todennäköisesti, ja silloin ja mulla on tilanteessa, missä meillä on... Silloin sä pääset sieltä puikkaa kainaloa. Kyllä, joo. Mutta tietenkään, niin kuin puhuit, että täysin tekniikattoman tilanteeseen ei päästä. Käsiveto on ehkä tunnistettava tekniikka, ja se on niin kuin... Nyt jos... Toivottavasti tästä ei kukaan suutu nytten. Ei ole olemassa semmoista vaihtoehtoa, joku aina suuttuu. Mutta niin näen, että moni jopa Defendo-ohjaaja opettaa asioita vähän väärin. Ja asioita opetetaan niin, että nyt kun näin, niin sitten näin. Mm-hmm. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Tiedän. Mutta kamppailutilanne, oli se sitten kysymys itsepuolustustilanteesta tai mistä, on aina kaoottinen. Ja siitä kaauksesta pitäisi löytää ratkaisu siihen, millä sä pysyt turvallisesti olemaan. Ja sen takia itse opetan käsivedon, opetan puikkauksen, opetan niskalenkistä puolustautumisen, opetan tekniikoita näin. Mutta mahdollisimman vapaata harjoittelua, missä tulee ns. Parinomaista tilannetta, mitä pitäisi tehdä paljon. Mm. Ja sen takia sitä on Jyväskylässä tehty Defendo-touhu. Koska se antaa sulle niin kuin... Se antaa sulle niin kuin... Tai se luo sulle mahdollisuuden...
tehdä paineen alla niitä valintoja, minkä tekniikan suhteen sä lähdet etenemään. Vähän niin kuin brassijutsussa se, että sä huomaat sen, että okei, että vaikkakin toi armbar näyttää tässä tilanteessa, tiedätkö, tekniikkatilanteessa näyttää täydelliseltä vaihtoehdolta ja voittamattomalta tekniikalta, mutta siihen liittyy niin moni eri asia. Kyllä, kyllä. Ja se antaa sulle muuttuvia tilanteita niin hetkessä, mihin sä joudut reagoimaan. Just näin. Koska sitten se, että jos sä treenaat aina vaan niin kun koska näin, niin sitten näin tyyppisellä ratkaisulla. Sitten se ei ole mitään muuta kuin karate. Niin, se on, tai niin, tai ihan mitä tahansa. Siis se on silloin vaan koreografia. Ei sillä pelkällä koreografialla ei välttämättä päästä kovinkaan pitkälle, vaan se pitää tuoda paineistettuun tilanteeseen. Nimenomaan. Ja tässä en haukkunut karatekoida, koska mä tiedän, että ne on kaikki kovia, koska mä tunnen todella päteviä karatekan jätkiä. Mä vaan sanoin, että tyypillinen karate itsepuolustus on semmoista koreografoitua. Joo, no joo, joo. Ja siis niinku se että minkä takia Defendossa ei ehkä tule tämmöistä sparinomaista tilannetta tarpeeksi, on se, että niitä tilanteita on tosi hankala rakentaa. Eli niinku se, että sit jos pistetään sparraamaan, niin siitä tulee nyrkkeilysparria, potkunyrkkeilysparria, painisparria tai vapaattelusparria. Joo, ja se ei sekään ei ole oikeastaan niin kuin se ultimaattinen tilanne siinä. Vaan sitten pitää leikkiä vähän Tervasaaren kesäteatteria ja tehdä asioista oikeasti sellaisia skenaarioita, missä pystyy sitten luomaan semmoisia paineistettuja tilanteita, missä tilanteet muuttuu. Ja se ei ole muuten mikään helppo se teatraalinen osuus. Ei, ja mä oon sanonut lähtökohtaisesti, kun mä kävin ensimmäisen Defendo-ohjaajakoulutuksen 2010, niin mä sanoin Jyrkille ja Petteri Kantolalle, Petteri Kantola on mun tämmöinen Defendo-mentori, on ehkä kovimpia kamppailun valmentajia. Joo, arvostan suuresti, mä oon ollut sen seminaarilla, niin tiedän. Niin, puhunut Jyrkille ja puhunut Petterille ja myös Jussi Jokiselle, joka on kanssa yksi äärettömän kovasti arvostamani kamppailija ja kamppailuvalmentaja, niin sanoin, että Defendo on helvetin helppo laji harjoitella, mutta se on todella vaikea opettaa ja valmentaa. Koska siis perusasiat opettaa helposti. Ne 63 tekniikkaa, 65 tekniikkaa, mitä lajissa on, niin kuka vaan kamppailija, kamppailuvalmentaja osaa ne kaikille opettaa. Mutta se, miten sitä asiasta tehdään sellaista, että se muuttuu oikeasti tehokkaaksi itsepuolustukseksi, niin se on vaikeaa. Ja nimenomaan, koska jos mulla ei olisi kamppailu-urheilutaustaa, mä oon siis lähtenyt pikkupoikana taekwondosta liikenteeseen ja sitäkin käsitellyt pitkälti urheiluna ja sitten brassijutsu, tai niin kuin sitten sitä kautta vapaattuu brassijutsu. Jos ei mulla olisi kamppailu-urheilutaustaa, niin mä olisin varmaan tosi tyytyväinen siitä, että me tehtäisiin temppuja. Mutta koska on niin kuin sielultani kamppailu-urheilija, niin en pysty olemaan tyytyväinen siihen, että me tehdään tietkö temppuja. Ei, perään. Kyllä mun pitää saada se paineistettu testi sille, että tämä temppu toimii. Joo, ei, toi on erittäin legitti pointti. Ja itse asiassa tähän onkin hyvä lopettaa. Me voitaisiin jatkaa tätä keskustelua ja mä veikkaan, että jatketaankin jossain vaiheessa. Otetaan take two. Jossain vaiheessa mulla on pitkä lista kaikennäköisiä juttuja, mistä mä haluaisin sun kanssa keskustella, mutta nämä meni niin syvällisesti. Hyvät ihmiset, menkää ihmeessä, jos teidän paikkakunnalta löytyy Defendo-ohjaaja tai näin, niin menkää ihmeessä sinne kolkuttelemaan ovia. Se on legitti laji, vaikka mä tässä vähän kritisoinkin tiettyjä osa-alueita. Ilman kritisointia ei voi tulla hyvää. Aina pitää olla kriittisellä mielellä, koska jos sä otat kaiken silleen, että nyt mä... Ja sitten niin sen verran mä haluan Defendosta vielä sanoa, että se on ensimmäinen ikään kuin itsepuolustuslaji, joka on saanut mut vakuuttuneeksi siitä, että tää toimii. Kyllä. Ja näin, niin sille. Mutta ylipäätään haluaisin sanoa, että jos olette kiinnostunut itsepuolustuksesta tai itsenne suojelemisesta fyysisesti, niin menkää treenaamaan mitä vaan, mikä on semmoinen, missä te oikeasti käytte. Oli se sitten Defendo tai vaikka sitten karate tai ihan mikä tahansa. Että kurssi ei riitä. Mutta niin kuin maailman paras laji
ei toimi, jos et sä siellä käy. Mm. Et niin kuin, mutta jos sä viihdyt brassiutsusalilla tai jos sä viihdyt tai nyrkkeilysalilla, niin sä opit sieltä tärkeitä taitoja. Ja jos ne on sellaisia, mitä sä haluat treenata, niin ne toimii sillä. Näin. Kerro vielä ihmisille, mistä sut löytää. Sulla on Instagramissa BJ Suomi muun muassa. Joo, Instagramista, Facebookista, YouTubesta löytyy BJ Suomi. Sieltä löytyy kaikkea. BJ Suomi on siis tämmönen, mä haluaisin kutsua sitä lifestyle- ja uutissivustoksi. Mut käytännössä sitä se kyllä varmaan onkin. Siellä on siis jujutsuaiheisia meemejä, videoita. Mä teen nykyään siis myös podcasteja BJ Suomessa. Ja tota noin, niin sitä kautta löytää, sitten mut löytää Defendo JKL-sivuilta, mut löytää myös sosiaalista mediasta Janne Maunonen tai Janne Broiliator nimellä, ja mut löytää sitten myös monesti jujutsukisoista. Kyllä, ja ADCC-kisoista, ADCC-järkäämän, organisaation järkäämän kisoista tuomarit toiminnassa. Kyllä. Kiitos Janne, otetaan uusiksi tämän. Kiitos Arttu, ehdottomasti. Kiitos teille hyvät katsojat, en saa nyt katsekontaktia teihin, mutta olette upeita. Moro.